Osa koneiden valmistajista kertoo, että tilauksia olisi voinut ottaa enemmänkin vastaan. Komponenttipula uhkaa hidastaa kone- ja laitetehtaita, jotka pyörivät täydellä kapasiteetilla. Toimitusajat ovat venyneet jopa puoleen vuoteen joissakin avainkomponenteissa aikana, jolloin työkoneiden tilauskannat kohoavat historiallisesti huipputasolle. Kuopiolainen Junttan valmistaja myy raskaan sarjan paalutuskoneita lähinnä vientiin. Toimitusjohtaja Pasi Poranen kertoo, että esimerkiksi hydrauliikan komponenttien saanti on pysynyt pullonkaulana joitakin kuukausia. Puutetilanteet ovat aiheuttaneet tuotannon uudelleenjärjestelyjä, mutta ei keskeytyksiä. Konekauppa käy sinänsä ennätystahtiin, Poranen sanoo, työkoneiden valmistajat ovat pääosin myyneet kapasiteettinsa loppuun jo ensi vuoden syksylle, mikä kuvaa tilausten huipputasoa. Osa tehtaista kertoo, että tilauksia voisi tulla enemmänkin sisään, mikäli kapasiteetti antaisi periksi. Vieremäläinen Ponsse ja John Deere Forest kuuluvat johtaviin metsäkoneiden valmistajiin globaalistikin. Kummankin yhtiön johto kuvaa komponenttien saantia ilmaisulla. Iso haaste, metsäkonetehtaat hankkivat Junttanin tavoin komponentteja kotimaasta ja ulkomailta. Kotimaan alihankkijat pystyvät vastaamaan tehtaiden kysyntään, mutta ulkomailla tulee vastaan niukkuus tai jopa pula. Ponssen toimitusjohtaja Juho Nummela kertoo, että yhtiön ostoporras joutuu ajoittain tekemään hartiavoimin töitä komponenttien ostoissa Euroopasta. Vieremän tehdas on saanut komponentteja riittävästi ennätyksellisen korkean tilauskuorman aikana. Komponenttien saatavuus on iso haaste. Uusi tehdaslaajennuksemme lähtee liikkeelle kesän aikana, Nummela toteaa, kova haaste. Ponssen toimitusjohtaja Juha Nummela kertoo, että komponenttien saatavuuden eteen joutuu tekemään töitä. Kuva, Antti Mannermaa, pahin vaihe on menossa ohitse. Tapio Lehtimyyntijohtaja, Paako Pohjoismaat, amerikkalaisen John Deere-konsernin omistama John Deere Forest kokoaa koneitaan Joensuun tehtaalla. Toimitusjohtaja Timo Yläsen kannanotot menevät yksi yhteen Ponssen Nummelan kanssa. Deeren Joensuun tuotantolinjat eivät ole pysähtyneet komponenttien heikkoon saatavuuteen. Joensuun tilauskannat ovat ennätystasolla. Tuotanto kulkee kahdessa ja osin kolmessa vuorossa. Koko tuotantoketjuun tulee vajaat 100 henkilöä lisää alihankintaa myöten. Komponenttien saatavuus on haasteellista, Ylänen kertoo, Komatsu Forest Groupin Valmet myyntijohtaja Ola Boström kertoo, että tehtaalla on ajoittain ollut pulaa komponenteista. Joensuulaisen nostokoneiden valmistajan ja vientiyhtiön Mantsinen Groupin tuotantojohtaja Jaakko Junninen toivoo, että komponenttien saanti ei enää vaikeudu nykyisestä tasostaan. Valtran toimitusjohtaja Jari Rautjärvi viittaa tuotannon järjestelyihin muiden yhtiöiden tavoin. Suolahden traktoritehtaan tuotanto lyö myös ennätyksiä, eikä viivästyksiä ole tullut komponenttipulan seurauksena. Amerikkalainen Paako Hananfin ja tanskalainen Danfoss kuuluvat työkoneiden komponenttien tuottajiin. Parkerin Pohjoismaiden myyntijohtaja Tapio Lehti sanoo, että tarjonta alkaa lisääntyä konsernin kapasiteetin noston myötä, pahin vaihe on menossa ohitse. Komponenttien hinnat ovat kallistuneet raaka-aineiden kallistumisen seurauksena. Sampo Ruusenlevin johtaja Hannu Hietikko kertoo, että Sammon metsäkoneet ovat toistaiseksi valmistuneet ilman myöhästelyjä. Yhtiö aikoo kaksinkertaistaa metsäkoneiden valmistusmääränsä, myynti painottuu vientiin, Lokset suuntaa myös Pohjois-Amerikkaan, toimitusjohtaja Jussi Malmi kertoo, että eri metsäkoneiden mallien tuotannon järjestelyt ovat estäneet seisokkeja, Let's Blockades, vai?